viritetään viulu. Se kielisoittimessa ideana on se, että kun niissä kielen kireys kasvaa, niin silloin äänen korkeus nousee. Kun niitä löysyttää, niin se äänen korkeus laskee. Laitan nyt tämän viulun vähän tämmöiseen epävireeseen, jonka jälkeen sitten viritetään tää. Ruupasin pikkusen näitä tappeja, joista sitä voi myöskin virittää, ja aina kun kiristää, niin silloin se äänen korkeus nousee, ja kun niitä löysyttää, laittaa alaspäin, niin silloin se vähän laskee. Tehdään tää viritys nyt niin, että otetaan tämmönen appi. Mä käytän itse tämmöstä Boss Tuneria, se on suhteellisen luotettava. Ja sitten tän appin kanssa ihan vaan näppäilemällä, vähän niinku kitarassa. Viritetään homma. Eli aloitetaan vaikka tuolta G-kielestä. Nyt se on liian korkea. Sitten me voidaan joko tästä näistä pikavirittimistä vähän löystää. Niistä löystetään sillä lailla, että tuonne niinku vastapäivään kierretään tätä ruupia. Sitten kun tuossa virittimessä on vihreällä, niin silloin se on vireessä se kieli. No nyt tätä pitää vähän tätä D-kieltä nostaa. Nyt mä pikkusen täältä viritystapista kiristän. Noin, se meni hyvin. Nyt mä taas täältä viritystapista pikkusen kiristän. Noin. Sitten E-kieli. Eli G, D, A ja E. Ja nämä voi lopuksi käydä vielä läpi. Lopuksi käydä läpi sen takia, että sitten usein kun viritys muuttuu, niin toi kielten jännite tässä tallalla vähän muuttuu ja sitten se saattaa muuttaa sitä virettä pikkusen.